Olemme kohta jo lopussa, mutta sitä ennen se loppuhuipennus. Chicago Blackhawks, 12 kultapakettia. Kokoelmakatsaus 29/30. Remo täällä. Ja mennään ihmettelemään saman tien, miten hirvittävän työn takana on saada tämmönen kokoelma kasaan. Puntilla lainas siis. Ja heti tästä ekana joku Taves. Yli 500. 91 kokonaisuus sentteri. No, eihän siinä vielä mitään, vaikka itse asiassa tämä yksi äijä kattaa niinku puolet tästä kokoelman yhteisinnästä. Sen lisäksi oikeasta laidasta, tällä hetkellä kun mä nyt nauhoitan tätä videota, niin NHL:n pistepörssiä johtava Patrick Kane. Yli 300 näyttää reilusti. Marion Hossa joutui kamalan alennuksen kohteeksi, tämä on siis legitisti 90 peräti. Mutta täällä on otettu aika lailla alas. Ja ei maksa paljon mitään. Silti 86. Vasemman pakin tontilta, oho, oikealle puolelle siirrettynä nähtävästi, mutta tää konekato huomas sen. Duncan Keith. Myöskin nyt on toi 210 ehkä vähän, tässä vaiheessa kun video tulee ulos, niin vähän liikaa. Mut muuten kyllä huikea ja myös. Oikeen pakin tontilta, Seabrook, myös 86. Kyllä sekin jotain maksaa. Ja maalivahtina, vaikka Crawford on 2 pykälää kovempi kokonaisuus, niin maksaa ei paljoakaan enempää kuin Hossa tai Seabrook. Chicagolla on erittäin pitkä seurahistoria takanaan. Original Six joukkue. Ja täältä löytyy esimerkiksi näitä stadionpaitoja ja 40-luvun kopiopaitoja, missä ei olisi pelaajien nimiä. Tässä on numerot edessäkin vielä. Ja ikoniset logot kaiken kaikkiaan. Hallitseva Stanley Cup-mestarikin vielä. Tässä on itse asiassa aika jännä juttu, että kun mietitte, että täällä on nämä 6/85, niin vaan 4 muuta rare korttia alle sen. Anisimo 85, Panarin päivitetty jälkikäteen teukka ja sitten vielä Hjalmarsson. Ei paljon muita. Kaikki muut on unrareja täällä. Se on kyllä mielenkiintoista. Miksi tää on tasapainotettu tälleen? Mutta tiedättekö te, mihin se johtaa? Se johtaa siihen, että rareen korttien keskiarvo on 86,3, mikä on paras. Kokoelman suorituspäivä oikeassa yläkulmassa. Ja tuona ajan hetkellä tämä kokoelma maksoi 1 000 000. Ja tässä nyt ei voi ollakaan se hintalaatusuhde nyt ihan kohdillaan. Mä oon jo odottanut aika pitkään, että paljon tästä tulisi, mutta kun sen ykkösen jakaa sillä 12, niin siitä tulee, että 80 tonnia rapiat per paketti, niin se on kyllä aika brutaalia meininkiä. Tosin Pittsburghilla oli vielä pahempi, koska siitä sai yhden paketin vähemmän. Ja tämän jälkeen onkin sitten nämä Washington. Se on viimeinen. Mä tungen siihen samaan videoon sitten noi pelipaitakokoelmat NHL:stä, ne kultapaketit. Et siitäkin tulee sitten 12 pakettia sitten vikasta kokoelmavideosta, kun tässäkin tulee 12 olemaan. Joten tässä menee hetki. Ja mennään sinne nopeasti, niin tulee toivottavasti alle vartin video. Tästä tulee menee kyllä pitkään, joten lähdetään saman tien. Viimeiset 24 pakettia, mitä tässä koko NHL 16 hutin kokoelmasarjassa tullaan siis avaamaan enää. Avattuna on jo 90%. Viimeinen 10, vaan näissä kahdessa videossa, koska näissä on niin paljon paketteja, 12 kummassakin. Joten tästä alkaa Chicagon kokoelmapaketit. Ei tule sitä kunnollista äijää sieltä. No ei tässä ole mitään uutta. Brooks Orby kokoelmaan, maalivahti +5. Kaikki se voi käyttää. Näitä on kyllä muuten ihan liikaa sitä kaiken kaikkiaan. Mennään vaan saman tien seuraavaan. Tää on nyt viimeisiä mahdollisuuksia. Muistakaa, että tää oli tehty vielä marraskuun aikana tää kokoelma. Joten siihen pitäisi olla vielä mahdollisuus saada movembereita näistä. Viimeiset mahdollisuudet, kyllä. Viimeiset mahdollisuudet menee tässä näin. Eikä täältäkään mitään oikein. Joku Grantti. Ei se pelannut koko sillä viime edellisellä kaudella yhtään peliä NHL. Se sitten läntättiin tuonne Arizonan kokoelmaan, koska se treidattiin sinne off-seasonin aikana. Niin kävi sitten näin. Ja seuraava. XX. Oi.
No niin, tulihan sieltä sitten jotain. Rick Nash in Movember, näin se käy. 250 tonnia LPS. Wow. Wow. Tän oli pakko tapahtua vielä. Siis edes yksi pelaaja. Niin mä tiedän, että se tulisi kattaa kaiken. Mä en tiedä, Nashilla on varmaan ihan paska vuosi nyt ja kuitenkin, mutta se on Movember siitä. Se voi nousta mihin mittoihin vaan. Ja se on kaiken kaikkiaan vielä ihan biisti. Kattokaa nyt noita. Jos olisi tullut joku vähänkin nopeampi, niin olisin kyllä alkanut huutaa ja ryntää ympäri taloa. Nyt piti vaan mennä vähän haukkaa happea tonne huoneen ulkopuolelle, ei enempää. Joo, mä tiesin, että tästä tulee pitkä video, mutta ehkä tätä pitäisi pistää vaan kokoelmaa tai jotain, kun sitten, tai siis, mä otan kyllä tätä kuvan vielä ihan nopeasti. Okei, nyt ei pitki tätä enempää, tätä pistetään tonne kokoelmaan. Movember, Rick the Dick! Jotain sieltä oli pakko tulla ja nyt sieltä sit tuli ihan tässä loppuvaiheessa. Ei mulla voinut aina olla niin surkea tuuri näiden pakettien kanssa. Ei se voinut aina olla se uusi John Scotti, mikä sieltä paketista tulee, vaan näin kävi. 89 kokonaisuus vedetty. Ensimmäinen yli 88, kolmas Movember. Seuraavaan paketti. Ja Mike Rattan, no niin, täällä jatketaan sillä Scotti-linjalla melkeinpä. Ai niin joo, Mike Rattan oli kai siinä paketissa, jonka me jostain syystä pikamyin tai jotain. Pitäisi olla nyt vähän tarkempana näiden pakettien kanssa. Se on aina just se vika paketti siinä kokoelmassa, niin mulla on ollut jopa kaksi kertaa kai semmonen, että mä oon vaan pikamyynyt sen paketin sisällöön, ihan sama mitä sieltä tuli tullut. Se oli sen videon viimeinen paketti. Rick Nash Movember. Jaa, jatketaan aika semmoisella peruslinjalla. Se oli vaan semmonen yksi valopilkku. Semmonen ei voi toistua. Ei tietenkään. McNabby kokoelmaan siitä. Jaahas, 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 näin. Seuraava, näitä on vielä paljon. Siellä Syltsin takana piilottelee joku huono, koska siellä oli vaan 81 puolustus. Choicein paita. Ei kyllä mitään muuta ihmeellistä. Tässä loppuvaiheessa niin tulee tämmöisellä tahdilla siis kortteja kokoelmaa. Abbott, no on sekin tullut jo joskus aikaisemmin. Viimeisen myynti 800. On se nyt parempi kuin joillain muilla tietysti. Vaikka pikamyyntihinta onkin se, mitä se onkin. Täällä on vielä... vielä 6. Eihän me ollaan vasta puolet välissä täällä. Rick Nash, Movember. Petri ja Pastrnak. Ei mulla ollut Petri ennestään. Ja sitten tää on niin loppuvaiheessa. Nyt mennään, että tain kyllä ottaa ton joukkueen vaihdonkin tonne ihan tähän huvikseen vuoksi. Kato, kun sit seuraava viimeinen kokoelma, mitä tulee, niin se on just Washington. Niin sen takia pitää vähän kattella näitä täällä vielä. 5 pakettia vielä. Movember, Rick Nash. McDonald, Prout. Onks näitä mitään? Proutti ei ollut. Fiddler. Oho, katoppa, tuossa tuli All Stars-paita, mitä ei edes ollut aikaisemmin. Nyt mulla on jommasta kummasta jo 6/7, untradeableina. sitäkin mietti, että siis... Melkein ne tuli täyteen. Mä kyllä uskon, että 3 korttia yhteensä pystyy näistä viimeisistä. Kuin monta pakettia tässä on? 12 plus ne 16 paketista 3 uutta All Stars-kokoelmakorttia. Ei, aika epätodennäköistä. Aika vähän ostettavaa niihin jäi. Mäkin. Siellä on taas joku vaihto. Eipäs kun Wagner. Tääkin Wagner tungettiin Anaheimin kokoelmaan, vaikka se ei mitään juuri pelannut sillä
sitä edeltäneellä kaudella Tampan logokin vielä päälle. Kokoelman täytettä ihan kivasti kylläkin. Ja pika myydään nää. Ja lähdetään vikaan kolmeen. Pitää vetää nopeasti, kun tää on tää Chicago, niin tää on niin iso kokoelma, niin tulee liian pitkä video. Mikä nyt mulle on liian pitkä, mutta siis kokoelma videon standardeilla aika pitkä. Sinne lävähti Krugeri oikein kuvaruudun ulkopuolelle. Mulla kyllä oli nää... Ei ollut Krugeri. Mystisesti olin tässä välissä jo ehtinyt hankkiutua kyllä Chicagon kokoelmasta eroa, mutta tää on kyllä ihan sama raakaversion nauhoitus käynnissä kuitenkin tässä videossa kuin siinä, mitä näytettiin sitä Chicagon kokoelman sisältöä. Chicagon kokoelmasta Movember Rick Nash. Movember Rick Nash. Raymond Connor O'Connor. Jaa, tää oli jo. Matthew O'Connor. Mä olin ekaksi, kun mä kaivelin tätä Elite Prospectsista tän statseen, niin mä olin silleen, että Matt O'Connor. Aha, se oli joku Matt O'Connor. Mut tietysti Matt on melkein aina lyhenne Matthewsta, jos tuonne päin mennään. Greg Cunninghamkin tunnettu tänne. Tungettu Arizonan kokoelmaan. Ne muut kyllä lähtee. Ja näin on käynyt, että meillä on enää yksi paketti jäljellä. Mutta avataan se saman tien ilman minkäänlaisia paineita. Koska Movember Rick Nash. Sieltä lävähti naamalle vaikka mitä kivaa kamaa. 4 pelaajaa, josta oli kyllä kaikki. Eli tää oli pikamyynti. Ei ollut Matt Martinin kokoelma. Oho. Se oli muuten siinä. Vielä 12 kokoelmapakettia. Vikat 12 seuraavassa videossa. Washington plus All Starsit. Ja me nähdään siellä. Kokoelmasarjan päätös. Oli mitä otollisin. Siis täältähän tuli. Täältä tuli. Movember. Rick the Dick Nash. Eli ei yhtään huono. Näkemiin täältä erää mairehymy. Kerta kaikkiaan tuli edes jotain. Vihdoinkin. Mikäs siinä ollessa? Se siitä.